No niin, päivää kaikille. Tänään, noin kuten sitä näkyy, niin mä siis menin Netheriin ja mä vaan tapoin sillä Endermania ja en mä oikeastaan mitään muuta tehnyt, kun siinä oli Warped Forest ja sitten mä juoksin karkuun Endermania ja tipahin laavaa ja mulla oli muutenkin louhetti se Endermanin takia, niin joo. Mutta mitä? Onko tää joku uusi snapshotti? Eilen oli Minecraft Live, joka ehti tehdä uuden snapshotin. Koska silloin kun mä pelasin tätä, niin se oli uusimmassa snapshotissa, mutta nyt on näköjään tehnyt jonkun sitäkin uudemman uusi snapshotin. Ja nyt mä kumminkin ennen kuin mä enää asu jalallakaan Netheriin, niin mä kyllä menen ja hommaan itselleni kunnon armorit. Mä todennäköisesti vaan hakkaan 5 tuntia puuta ja teen miljoonaa stikkejä, sit mä treidaan niistä timanttiarmorit. Tosi fiksua. Mutta ihan ekaksi niin hoitaan tää maailmalla tautu. Niille, jotka ei kattonut eilen Minecraft-liveä, se oli siis eilen 7. Niin. Tiistaina tulee tuo uusi päivitys, missä tulee ne uudet bossut ja nämä. Ja sitten myöhemmin tänä vuonna tulee semmosia kästejä, joilla sä voit lentää jo tuonne. Musta jotenkin tuntuu, että Elytort lentää ruskikseen sen jälkeen. Se on siis semmonen, että sä löydät Netheristä Soul Sand Valleylta semmosen kuivuneen kästin. Sitten sä laitat sen päälle vettä ja ootat kauan. Niin sit siinä käy, niin tossa on mun Nether-portaali. Ja sit se klutsas ja se tuli jonnekin tonne. Tuolla. Niinku. Tää jos menee sä pääset samaan portaaliin, sit kun sä tulet tästä portaalista ulos, niin sä tulet tosta portaalista ulos. Mä en tiedä mikä se vika on. Joo, mulla on täällä 3 timanttia. Joten ei oo silleen mitään. Mä en menettänyt ihan kaikkea kumminkaan. Täällä näköjään tollaset. Mä nyt vaan juoksen mun Iron Farmille ja hommaa full ironia. Siis mä teen timuhaku. Sitten mä teen 10 kirvestä ja hakkaan puuta niin kauan ne kaikki on. Okei, ehkä ei. Joo. Sitten Minecraftiin tulee semmoiset shaderit, jotka on pelin sisällä itsessään. Sä voit käydä laittaa jostain asetuksista. Onko ne jo tässä versiossa? En mä oikein usko. Ei ne vielä tässä olekaan, kun ne on... En mä ajatellutkaan, että tulee vielä. Tää ei vissi ole vielä se snapshot, missä on se Dryer-kästi, tai kun mä en tiedä. Mä tiedän, että tässä snapshotissa ja kaikki mitä tulee siinä tiistain päivityksessä. Missä tulee tosiaan ne... Se päivityksen nimi oli, mutta mikäkään sen nimi oli? Se oli joku Spring to Life. Sinne tulee näistä biomeihin tulee enemmän. Tai tulee niitä biomeihin kukkia sitten noihin metsiin niitä lehtiä. Lehdet tippui. Mitä ikin. Tämä pitäisi olla täys snapshotti siitä versiosta. Ja mun peli tökkii taas ihan liikaa. Mun kone on ihan surkea. Mä sain joskus kesäkuun alussa varmaan uuden koneen. Tai joo. Juu. Timanttihaku. Mä vaan mietin, että onko tää snapshotti tää ei oikein toimi, koska mehän ollaan jungleissa, tää on lämmin biome, niin noiden lehmien pitäisi olla semmosia lehmiä. Kanoja semmosia kanoja ei oo. Näköjään kanskaan mun resurssipaketti päällä tässä snapshotissa. Saakohan mä nyt täältä? Mulla on täällä 1 000 000 resurssipäkkiä oikeesti, mutta nyt
Sitten mä oikeesti käytän niinku tuo. Ja otapa hetki, missä nämä kaikki on. Ja missäköhän se on? Eiku vaan on ne täällä. Needing animation oli ainut, joka ei ollut. Noin. Jee, mun kone on kyllä niin hyvä. Joo. Mä teen varmaan sitten ensi viikon puolella, tai ainakin yritän tehdä, en tiedä meneekö siinä taas sitten 4 viikkoa kauemmin kun mä suunnittelen, mutta siis jos kaikki menee hyvin, niin mä teen ensi viikolla uuden video siitä, kun tulee se päivitys. Se näkyy kaikki kokonaan. Tuolla on tuo Ruined-portaali, eli se on tossa on se kylä, eli ton vuoren toisella puolella on mun aerofarmi. Sitten mä saan taas full iron ja sen sellaista. Pitäisikö etsiä uusi luolle ja käy hakea vähän lisää timanttia. Jaa. Mä oon ihan hirveen huono tuommoisessa tilanteessa, vaikka et mä en nyt laittaa sitä peliä pausille, kun se Enderman tuli tai mitään, mä en oo hyvä tollessa. Et sen takia mun sitten laittaa pausille. Mä oisin voinut selvitä sitä laavasta, jos mä oisin miettinyt vähän aikaa. Peli paussilla. Jee, mun puhelimessa on hyvä ilmoitusääni. Laitaanpa sille älä häiritset läpään. Joo. Mä en ole välttämättä tee tässä videossa paljon mitään. Tää voi vaan olla joku 10 minuutin tai 5 minuutin video loppuun. Mä en tiedä, mä vaan nuo kamppeet. Mä niinku teen sen niinku varmaan sen kunnon video varmaan niinku sitten. Okei. Pitää sitten varmaan vaahtaa. Onko tää vaan rahannut toimimassa niinku 2 mun edellisessä maailmassa? Aerofarmi tämä on rahannut toimimassa. Se ei oikein tunnu uskottavaa. Mä en tiedä miksi se lakkaisi. Mä en tiedä jo yhden syy siihen. Jos tänne kynä on spawnannut johonkin muualle Iron Golemin, niin se tarkoittaa sitä, että tuo farmi ei toimi. Ja mä käyn kattoo sen. Ainakin yleensä. Mulla oli semmonen tapaus joskus, että nää rakensit tuon Iron Farmin, sit siinä oli lähellä toinen kylä, ja kun sillä toisessa kylässä oli Iron Golem, niin se ei toiminut. En tiedä mikä on se logiikka. Mutta joo. En tiedä, sitten kun tulee se snapshotti, että sä voit hommata semmosen kuipuneen castin ja tehdä siitä. Sitten tulee aluksi semmonen cast-linki, mitä sun pitää syöttää lumipalloja. Mille sun pitää syöttää lumipalloja. Mä varmaan hommaa sitten sellaisen, se on varmaan ihan hauska. Joo, ei täällä oo Iron Golem. Jaa. Mä en ymmärrä mikä nyt on Aerofarmin ongelma. Pitää varmaan jos osaa tehdä semmonen kunnon semmonen mikä tekee 5000 miljoonaa rautaa pienessä 5 minuutissa. Se vaan menee ihan hirveen kauan. Eikö se oikeesti toimi? Mä en ymmärrä miksi se ei toimisi. Ei sinne vaan oo spawnannut Iron Golem. Mikä se nyt on? Nyt pitäis toimia. Noin, toimiko se? Niin.
tosi oudolta, kun mulla ei housuja. Jaa, täällä ei vissiin sänkyä. Ei vissiin. Siis mä otan tällaisen ja lähden vetämään. Hoijaa. Täällä oli full armori, onko se harvinaista? Chestillä olla full nether armori. Kyllä tuo armori netteistä toimii. Ei se ole alkanut toimimasta. Näin. Kuka muuten tekee miekan näin? Tai näin. Tämä on ainut oikea tapa tehdä miekka. Ja jos joku vaan tekee kuokan tai hakun silleen, että se laittaa ne näin. Tai niinku tää on jostain rauta. Se on väärä tapa. Älkää missään nimessä tehkö sitä. Niin. Okei, ne toimii kaikki. Oho, siinä on zombi. Me muuten vähän myös mob farmina, koska jos sinne spawnaa iron golemi, siinä on mobeja lähellä, niin ne menee sitä iron golemia kohti. No nyt jos tuo pudottaa 4 tai 5, niin todennäköisesti pudottaa ainakin niin paljon. On se tehty. No just 4. No nyt mulla on full ironi. Joo. Mä tiedän, mä tarvii enää varmaan muuta kuin... Ehkä mä teen lapioon vielä ja... Mä otan vähän ylimääräistä rautaa. Joo. Lapio tulee varmaan tästä. No, mä voisin tehdä kuokaa, mutta en mä tiedä miksi mä sen tekisin. Nyt mulla on 2 työpöytää. Totta kai, miksi ei. Joo, on se nyt vaan mennä kotiin ja en mä tiedä. Joo, mä nyt varmaan vaan juoksen kotiin ja en mä tiedä. Otan vähän kampetta sitten semmoista hyödyllistä. Joo. Mä en tehnyt kilpeä. Voitko räjähtää creeperit? Hyvä. Eikö se toinen räjähtänyt? Mä luulin, että se toinen olisi räjähtänyt. No. Mikä tosta tollanen? Tuonne mä en halua mennä. No mun vihollisia. Mä oon kerran joskus, kun mä yritin speedrunata Minecraftin, niin kuollut tommoselle creeperille. Se vaan tuli mun selän taakse. No hirveä ärsyttäviä. Missä päin mun talo ees on? On se täällä päin. Nyt täällä on näitä aimuttajia. Ai niin, on muuten mun Withered Hardcore-sarja. Se miksi ei se tullut uutta videota, johtuu siitä, että mä oon kuvannut sen, mutta koska se ääni taas korruptoi tällä kertaa niin, että mun ääntä ei kuulu ollenkaan, niin... Yhdeksi että mä saatan vaan julkaista se silleen, että siinä ei oo mitään ääntä. Mä kuolin siinä Netheriin.
mä Witherstormin tuli, mä menin maalle, mä löysin ihmeen kaupalla laavapuulin. Sitten mulla ei ollut vesipukettia, eikö en mä enää muista oliks mulla vesipukettia, eikö oli mulla vesipukettia, joo. Mä löysin ihmeen kaupalla laavapuulin. Sitten mä sit oikeesti varmaan kuukausi, kun mä kuvasin sen. Niin sitten mä vaan menin Netcheriin, mä spamlasin Bastioniin ja voitte varmaan kuvitella, jos sulla on siinä toiset armorit, kun tuolla on noin Iron ja Letherin yhdistelmän niin suurin piirtein. Niin niillä armoreilla, mä en muista, oli sattunut ehkä vähän timanttia, mutta kumminkin. Niin niillä armoreilla, jos hardcore-modessa ne tekee ihan hirveästi damagea ne, niin sulla tulee joku piglin hakkaamaan, se tekee 3-4 HP damagea yhdellä iskulla, niin siinä ei voi paljon tehdä. Silloin mä olin fiksu laittanut mun pelin paussille, mutta sit kun mä laitoin sen pelin pois paussilta, niin mä kuolin. Ja se oli vähän ärsyttävää. Joo, mä oon hyvä kuolemaan tässä pelissä. Hei, kertokaa muuten kommenteissa, jos haluatte, että mitä mieltä olette Minecraft Liveistä ja siitä, että elytrat voi heittää roskiksi sen takia, että tulee ne lentävät castit. Tai castit, joilla voi lentää. Tai se on vaan mun oma mielipide siitä, että mä en tule enää koskaan käyttämään elytraa, mutta okei, kyllä mä tulen sitä käyttämään. Se on varmaan nopeampi tapa, mutta se on vaan niinku jotenkin hauskaa, kun casti pihalla narus. Mutta joo. Näin. Täältä, miksi mulla on täällä sänky? Hei. Paljonko niitä oikein on? Okei. Niin paljon niitä oikein mahtuu yhteen paikkaan. Okei, mä teen uuden video sitten, kun se uusi päivitys tulee. Sitten saa enemmän vaihtaa. Kiitos kun katsoitte tänne asti. Heippa.